Jos sairastut tai sinulla todetaan vamma, voit saada Kelasta korvausta sairaanhoidon kuluista. Korvaukset kattavat osan kuluista. Sairaanhoidon korvauksiin kuuluvat muun muassa reseptilääkkeet, jotka kuuluvat korvattaviin lääkkeisiin, yksityisen lääkärin vastaanottokulut, yksityisen hammaslääkärin palkkiot, matkat julkiseen sairaanhoitoon, tutkimukseen tai kuntoutukseen. Kela korvaa osan yleis- ja erikoislääkärin vastaanotosta tai etäpalvelusta, psykiatrin antamasta hoidosta tai etäpalvelusta ja yksityisestä hammashoidosta. Kela maksaa korvausta myös niistä yksityisen sairaanhoidon tutkimuksista ja toimenpiteistä, jotka on määrännyt psykiatri, suu- ja leukakirurgian erikoishammaslääkäri tai hammaslääkäri. Pääsääntöisesti Kela-korvaus vähennetään suoraan palvelun hinnasta jo hoitopaikassa näyttämällä Kela-korttia. Tarvittaessa korvausta voi hakea myös jälkikäteen. Sitten käymme läpi lääkekorvauksia. Kela maksaa korvausta lääkkeistä, kliinisistä ravintovalmisteista ja perusvoiteista, jotka on määrätty reseptillä sairauden hoitoon ja joille on vahvistettu korvattavuus, eli ne kuuluvat korvausjärjestelmään. Lääkekorvauksissa on alkuomavastuuosuus kerran kalenterivuodessa. Tämä tarkoittaa sitä, että lääkkeet täytyy maksaa kokonaan itse alkuomavastuun täyttymiseen saakka. Korvausta saa vasta sen jälkeen, kun tämä alkuomavastuu on täyttynyt. Korvaus annetaan pääsääntöisesti suoraan apteekissa. Osa lääkkeistä korvataan automaattisesti ja osaan vaaditaan lääkärin kirjoittama B-lausunto. Kela-korvauksen suuruus riippuu lääkkeen korvausluokasta ja Kelan myöntämästä korvausoikeudesta. Lääkekorvauksia maksetaan 3 luokassa. Lääke voi olla peruskorvattava, jolloin korvaus on 40% lääkkeen hinnasta tai viitehinnasta. Viitehinta on lääkkeelle määritelty ylin hinta, josta korvaus voidaan antaa. Lääke voi olla myös erityiskorvattava. Alempi erityiskorvaus on 65% ja ylempi erityiskorvaus on 100% lääkkeen hinnasta tai viitehinnasta. Kun ylempi erityiskorvaus on myönnetty, lääkkeestä on kuitenkin maksettava edelleen pieni omavastuuosuus. Alkuomavastuu ja sinun itse maksama osuus korvattavista lääkkeistä kerryttävät lääkekattoa eli vuosiomavastuuta. Jos tämä summa ylittyy, silloin on oikeus lisäkorvaukseen. Tieto lääkekaton täyttymisestä näkyy apteekeissa reaaliajassa, joten tätä lisäkorvausta ei tarvitse hakea erikseen, vaan se annetaan heti apteekissa. Kun lääkekatto ylittyy, jokaisesta lääkkeestä maksetaan vain pieni omavastuu loppuvuoden ajan. Ajantasaisen omavastuukertymäsi voit tarkistaa esimerkiksi meidän sähköisestä asiointipalvelusta OmaKelasta. Seuraavaksi asiaa matkakorvauksista. Kela korvaa matkoja julkiseen tai yksityiseen terveydenhuoltoon silloin, kun matkan syy on muun muassa sairaus tai kuntoutus. Kuntoutus voi perustua joko Kelan tai julkisen terveydenhuollon päätökseen. Kela maksaa korvausta matkoista yksityiseen terveydenhuoltoon vain silloin, jos siellä annettu hoito oikeuttaa Kela-korvaukseen tai hoitoa varten on myönnetty julkisen terveydenhuollon palveluseteli tai maksusitoumus. Matkakorvausta maksetaan terveydenhuoltoon, joka on lähinnä vakinaista kotiosoitetta, halvimmin matkustustavan mukaan ja omavastuun ylittävistä kuluista. Halvin matkustustapa on yleensä julkinen kulkuneuvo, esimerkiksi linja-auto tai juna. Jos et voi käyttää julkista liikennettä terveydentilan tai puutteellisten liikenneolosuhteiden vuoksi, korvausta voi saada esimerkiksi oman auton tai taksin käytöstä. Kela korvaa myös ambulanssilla tehtyjä matkoja. Kela voi maksaa matkakorvausta myös saattajan matkakuluista, kun hoitohenkilökunta on katsonut, että saattaja on tarpeellinen. Saattajan matkasta saa korvausta siltä osalta matkaa, jonka saattaja ja saatettava matkustavat yhdessä. Entä paljonko matkakorvaus on ja miten sitä haetaan? Jokaisesta yhdensuuntaisesta matkasta veloitetaan enintään omavastuu. Kun matkojen vuosiomavastuu, toisin sanoen matkakatto ylittyy,
loppuvuoden matkoista ei tarvitse maksaa omavastuuta. Jos matkustat omalla autolla, Kela korvaa myös osuuden siitä kustannusten osasta, joka ylittää omavastuun. Matkakorvausta voi hakea Omakelassa tai lomakkeella matkakorvaushakemus. Kela-taksimatkoja ei tarvitse erikseen hakea, koska taksimatkasta saa suorakorvauksen taksissa, kun matka on tilattu oman alueen tilausnumerosta. Näistä numeroista kerron ihan kohta lisää. Kela seuraa matkakaton täyttymistä ja välittää tiedon siitä Kela-taksien tilausvälityskeskukselle. Omista yöpymiskustannuksista voi saada yöpymisrahaa, kun yöpyminen on tarpeellinen. Esimerkiksi jos kuntoutus alkaa aikaisin aamulla, niin silloin ei ole tarkoitus, että sinne pitää lähteä yöllä, vaan sinne voi mennä jo edellispäivänä. Yöpyminen voi olla tarpeellista myös toistuvien päivittäisten matkojen välttämiseksi, esimerkiksi kun kyseessä on sarjahoito. Matkakorvausta ja yöpymisrahaa voi hakea 6 kuukauden kuluessa matkasta tai yöpymisestä. Kun matkakatto täyttyy, taksien tilausvälityskeskukset saavat Kelasta automaattisesti tiedon siitä, ettei maksua enää peritä. Tästä syystä Kela ei enää lähetä erillistä vuosiomavastuukorttia asiakkaalle kotiin. Jotta Kela voi korvata taksimatkan, matka pitää tilata oman maakunnan tilausnumerosta. Jokaisessa maakunnassa on 2 tilausnumeroa, joista voi tilata Kela-taksi. Voit itse valita, kummasta numerosta tilaat matkan. Soitto alueelliseen tilausnumeroon on maksuton. On tärkeää huomioida, että muualta tilattuja taksimatkoja Kela ei korvaa. Jos käytät taksia terveydentilasi vuoksi, tarvitset siitä terveydenhuollon antaman todistuksen matkakorvausta varten. Tätä todistusta kutsutaan myös nimellä SV67-todistus. Todistus olisi hyvä säilyttää itsellä 6 kuukauden ajan, koska Kela saattaa jossain vaiheessa pyytää sitä. Todistus voi olla voimassa myös määräajan tai toistaiseksi, eli tällöin kyseessä on pitkäaikainen todistus. Jos saat tällaisen pitkäaikaistodistuksen taksin käytöstä, muista toimittaa se Kelaan. Kela välittää todistuksen tiedot eteenpäin taksien tilausvälityskeskukselle. Jos sinun täytyy käyttää taksia huonojen liikenneyhteyksien takia, taksin käyttö pitää perustella tilauspuhelun yhteydessä.